Oho, mitäs herkkuja täältä tai aarteita täältä mettästä löytyykään. Tämmönen ihme mopedi. Kyseessä on siis tämmönen tunturin, oliko tää nyt peräti sportti, ja tästähän on joskus tullut videoita, mutta nyt syystä tai toista se on jäänyt nojaamaan tänne mettään tämmöstä mäntyä vasten. Mä en nyt enää muista, mikä tässä oli tarina, että minkä takia tää täällä on, mutta kyllä tää on hetken täällä varmaan ollut. En tiedä Joo, tää on semmonen mopo, että se on ollut aika pitkään tuo varastossa ja tosiaan tän omistaa ilmeisesti mun setä ja sitten joku mökkiläinen tästä jostain läheltä niinku puoliksi, mutta olisiko tää mopo ostettu tänne ehkä joku 5 vuotta sitten ja se on siitä asti tyyliin lojunut tuolla ja pari vuotta sitten mä sen kunnostin, eli laitoin tyyliin uuden polttoaineletkun sinne ja bensaa tankkiin ja sitten lähti sportti käyntiin, mutta nyt se ei ottanut hetkeen käydä. Minkähän takia se on tässä? Mä oon varmaan jonkun videon sitä kuvannut, mutta mä en enää muista, että minkä. Ilmeisesti jonkun ajovideo. Varmaan talvella tullut viimeksi, mutta se on siihen jäänyt tosiaan niin kuin nököttään tuohon viereen. Se täytyisi joskus varmaan tuosta siirtää takaisin jonnekin varaston suojaan. Tämä on sellainen mopo, mitä mä oon nyt monta vuotta meinannut, että pitäisikö se jo entisöidä, remontoida, vaan olisi aika letkeä pyörä mopo käydä ajelemassa jossain kylällä, mutta se on aina tainnut vähän jäädä. En tiedä, onko siellä polttoainetta tankissa? Siellä ei muuten taida olla polttoainetta edes tankissa. Joo, ei, en tiedä, kannattaa kokeilla käyntiin, jos ei ole bensaa, niin ei sen kyllä pitäisi ainakaan mun logiikalla lähteä enää käyntiin sitten. Joo, ei taida olla kyllä bensiiniä. No melkein lähti jo. Joo, ei mihinkään. Mä luulen, että täytyy sportti taas hylätä tänne oma onnensa nojaan. Ainakin näitä projekteja sitten riittää, jos ei muuta, että täytyisi tääkin täältä mentiköstä pelastaa, että no, ei ole vielä kuitenkaan ihan ruosteen syömä tai mitään, eli aihe on vielä hyvä. Täytyy se tästä siirtää tonne talliin ja katsella, jos sitä joskus kokeilis vähän taas käynnistä. Mä luulen, että tarvitsis bensaa vaan laittaa ja sitten se taas lähtisi. Eikä siinä, siisti mopo kyseessä.